Juu, tänään mä ajattelin tehdä tämmösen Clash Royale-videon tänne mun kanavalle. Näitä löytyy ennestään jo yksi, mut se on tällä kanavalla kans. Mä kuvasin jo yhden tämmösen videon, mut sitten noin mun peliäänet vähän liian kovalla, niin mun puhe ei kuulunut niinku ei yhtään. Joten mä ajattelin nytten tehdä tänne vähän hiljemmaisilla äänillä. Ensin näytän nää mun dekit. Tää on se dekki, millä mä niinku... Mitäs toi nyt tekee? Okei. Tää on se dekki, millä mä yleensä pelaan. Ja en oikein mannu. Mä sain ekaksi Crown Chestistä toisen Magical Chestin siitä ilmaiseksi. Jos ootte pelannut tätä pitemmän aikaa, tiedätte kun oli ilmainen Magical Chest. Täällä. Joo. Ja sitten tää on toinen dekki, jolla mä joskus pelaan. Tää on kaverin kanssa joku semmonen, mitä me vedettiin 2v2, semmonen vähän kuin trollidek. Tämä on joku, mä en tiedä, ja tämä on kans yksi golem deck. Tänään ajattelin vetää tällä dekillä. Pistäkää kommentteihin, että uppaaks mä Poisonin, Princen vai Lightningin. Mä ite osaa päättää. Et Poison, Prince vai Lightning. Sanokaa te. Tänään saattaa tulla myös infovideo myöhemmin. Mutta mennään. Tänään vedetään siis 2 peliä, 2v2 battleja. Ihan eiköhän mennä. Onko legejä? Ei, no ei se mitään. Laitetaan Lavahound. Tätä sekoa. Laitetaan Lavahoundikin tänne. Mitä toi tekee? Sano, mitä sä teet? No niin. Hienoja teitkin tää oikein. Sitten Musketeer. Aha. Tälläkin on Inferno toveri. Ja tää mun Lavahound hyökkäs vähän. Feilas. Damn. No, me ollaan häviössä 20. Ai. Nyt sulle tarvittiin dammit. Okei. Onneksi tää oli noobileveli, sit mä oon minionit, niin sen kuollut säppistä. Mä oon tässä Valkyrie siihen. Damn. 2 shottia sai. Ai jaa. No laitetaan me Inferno toveri tohon. Laitas harvitan tonne. Really? Oliko toi se mitä mä sanoin? No, ei se kuule mount ihan sama. Älä laita vielä lisää. Jos nyt vois laittaa sen Wizardiin. Tästä nyt saattaa onnistuukin tää hyökkäys. Okei, mitä toi tekee? Toi on zap. No se meni kyllä onneksi. Ei Feijan. Ei onneksi meni ohi, mutta melkein meni ohi. Aha. Tästä tulee äsken. Olisiko sulle miniharri? No, minne se Valkyrie laittaa? Ei hemmetti. Ei vitsi, toi rakennella nappaa. Mä en silti sinne selvästi paljon. Tarvittiin voittaa tää peli. Ei hetki, vähän semmoinen joo. Ei. Tänne siis sudden death. Damn. Mä laitan nyt muualle. Hyvä, että se kyllä tonne. Mä laittaa nyt Musketeer. Sitten Rage.
Okei, me voitettiin tää kyllä varmaan. Ai, mitä nyt? Ehkä. Hyvä, voitettiin. Well played. Saatamme tähän. Juu. Se miksi tää mun pelillä ei oo sama mitä mun kanavan nimi, niin se oli silloin, mä aloitin tätä peliä, kun mä aloitin tän YouTuben tekemisen. Joo, mennään suoraan toiseen. Keitit alkaa legendareita. Ei se haittaa. Holy. Ei jaa, 10 level. Tää ei ookaan mikään kakkosarjan peli. No ei tää luokkaa ole. No, voi olla jos on. Dropan. Aha. Mitäköhän? Jes, tuotaan. Joku ai vasen. Ei oikee meidän tarvii vähän katsoa. Matakolaa vähän. Onko sulla täällä? Haa. Mitäs saataisiko toi skeleton armi tuolta nyt jotenkin pois? Jaa. Tonne, laitatko sen tonne? Rili. Siis niinku... Pelaaks tää jätkä niinku... Vai mitä se tekee? Täällä mä tarvitsen haavit. Koska toi joku... Katsotaan saataisko nytten toi. Ei. Tuohon saatiin jonkinlaista damagea tehtyä. Tää. Okay. Ja sanokaa myös kommenteissa, että haluatteko te, että mä teen uuden käyttäjän, johon mä sitten pistän, joka aloitan alusta ja laitan tänne kanavan nimeksen. Ja mä aloitan niinku sitten, teen tän, aloitan ykkösareunasta. Ja, niin. Joo, mä yritän, mulla oli yksi kaveri, joka osaa tehdä introja, niin mä yritän saada sen tekemään intron. Ja me voitettiin tää. Et siitä introsta sitten. Thanks, good game, well played. No se video oli tässä. Voitteko please tykätä, edes tykätä, ja olisi kyllä aika mukava, jos tilaasittekin. Nyt mä oon vähän aktiivisempi täällä YouTuben puolella, ja toi Entue tekee enää Growtopia-videoita, eli jos täällä on jotain Growtopia-faneja, niin sorry for that. Mut mä en oo itse tykkää sit pelistä, mut sanokaa sitten vielä, että kommenteissa kanssa, että mitä näistä mä upgradeaan. Tänään saattaa tulla myös info, mutta katsotaan sitä sitten. Kiitos. Hei.